Näin ne sanoo Jersey poliisilla on koulutettuja. Tuon pitäisi ottaa muut kiinni, mutta se seisoo tuossa mun vieressä. Kysy niinku mulle morjasta, jos mä löytään. Ettei se niinku lähde mun perään tai jotain. Jos mä oonkin sen takana. Mitä jos mä tönähen sitä, niin ehkä se vois... Mutta se on sitä 3 metriä. Ei mitään. Mitä? Hän sanoo, että se on harjoitellut tätä koko aamun. Et se seisoo tuossa mun vieressä. Entäpäs mä tuun pois tästä pyöristä? No niin, nyt alkoi. Nyt alkoi, heti alkoi. No, mä menen pyörän kyytiin, niin se lopettaa se. Ok, elikkä se ei osaa ottaa mua pyörästä pois. No ihan mitä vaan. Jäs tänne. Se puhuu toi itsekseen. Siellä se on vieläkin. Kun tuun pois. Heti alkaa liike tulemaan. Menee vähän. Se pysähtyy. Se juoksee taas. Pysähtyy uudelleen. Se tietää kuulemma, mitä se tekee. Se sanoo niin just äsken. Kuulen, kun se sanoo. Niin nyt. Ja no sä voit jäädä sinne, mä lähden nytten pois tästä. Mitä ihmettä? Miks toi takapyörä rupes pomppimaan tolleen? Miten vaan?